Nimachiin, niin lyödään hanaa. Sitten Budhamilla on 7 kättä ja sitten sillä on 3 helikopterilapaa ja kaikki pyörii siinä jalkan välissä. Todella kaunista. Tästä syystä niitä dekaaleja ei. Ja sä väität, etteikö toi olisi ihan järjetön myynti menestys, se olisi joka vaunun kyljessä sen jälkeen. Niin olisi. Puskar helikopter. Jaha. Ai tämmönen. Mä vedän tohon A:n oikealle puolelle tohon I3 nurkkaan ottaa niitä tulijoita. I don't think. Joo, mä yritän tonne A:lle. Joo. Voitaan saada päivitettyä tätä roinaa. 4-8. Vili voi kyllä KPC-tala kerätä siihen. Se kerkiää varmasti siihen. Uudella moottorilla. Mei, niin siihen nurkkaan. Niin. Mm. Noi. Se offi menee kovempaa kuin tää. Älä nyt jumalauta puutu siihen vitun nyppylään. Kyllä se vaan puutu. Kyllä se puutu siihen vitun nyppylään. Amerikka, Venäjä, Englanti, Kiina, Ranska. Nyt jo. Joo. Onkohan noilla tolvanoilla kellään tykistöä? Se on toinen. Että ne tajuais antaa sitä tykistöä. Nyt kuuluu kopteri. Niin kuuluu. Se on tossa vieressä. Vasemmalta. Tossa. Tammi osu. Mulla meni tykkitorni. Tarviiko apuja? Mä oon ihan vieressä. Ei, ja sit jos mä oon, täällä mene mun oikealle puolelle, koska se ampuu siihen just... Kulje nyt vittu, äläkä joka ohjaukseen toppaa! Kuka vitun kusipää laittaa ne savut sinne? Kiitos. Ole hyvä. Tuo oli tuolla kirkon vasemmalla puolella yksi, mä sain siihen kritikaalia. Onko se viesiä? Ei, se meni piiloon. Mä sain siltä Gunbridge. Mä yritän kääntyä tässä vieressä. Joku amput on tosta läheltä. Kyllä, sieltä tulee nyt väkeä. Saat olla se, mikä se mun... Tuoi tuolla tappaa. Träkki. Tää on niin tuolla. Mä sain sen, mutta mut saatiin. Hyvä. Oli se sama, mä mut vaihdettiin laukaukset. No. Kin idiootit. Otetaan se A takaisin. Älä nyt ylipyöri siinä mäessä, vittu. Kannattaisi tartsi tehdä jotain. Ei jumalauta! Kuka sieltä ampui? Mistä vitusta mut ammuttiin? Näitä on 2 täällä molemmin puolin. Tulee pommia. Sun selän takana roiskuu vittu. Siellä on 3 vaunua.
Archin selän takana olisi niinku miljoona niitä. Niin ois, mutta en mä pysty ampumaan. Mä otan G91, mä tuun taivalta ottaa ne pois. Vittu, kuka mut tähänkin nyt ampu, saatana? Jostain Honolulosta. Kiitos. On ne siinä hyllyllä vielä kaikki? On, on. No ja sit siellä spawnin oikealla. No niin, lataa nyt se vitun peli! Saatana! Yks hävittäjä tulee sua kohde. Mä en näe niitä. Tossa. Siellä oikealla artsi on joku mulkku ampuu. Oikealla? Oikealla siellä ampuu siihen heti kun meet siihen. Sekin vie. Mä sain yhden niistä. Joo, se oli hyvä. Mä näin ne niin myöhään, että mulla oli pakko. Missä mun tykit on, hei? Miks ne näyttää taivaalta? Tuo olisi yksi. Sun edessäs. Ei jumalauta. Kyllä mä painoin nappia, mutta ei käy. Ei, se oli se, mikä sulla sun... Kun se ampui tuolta, niin. Mä tapoin senkin. No niin. Ei tästä nyt tuu kyllä, ei sitten yhtään mitään. Miten niin? Ei estas. Mä tapoin jo kaksi äsken. No siivoo sit se perkeleen A-herusta. Onko siellä vielä joku? Tuo no on siellä oma, niitä vittu oma... rivissä ampumassa, onko joku kalkkuna ammunta. Jaa. Ampuu spawnille kaikki. Täytyy mennä niitä ottaa pois. Mikä hitto toi jo? Vai joko ne kuolisi? A on meillä. Näköjää. Nyt sieltä A:lta tapettiin meidän kaveri pois. Joo, siellä toisella puolella olisi nyt. Ne kiipee mäkeen nyt. Mäkeen kiipee. Joo. Sä kerkeet lataa ja ampu kylkeen sitä. Tornin alapuolella. Se jää. Se on kaksi. Ampu moottoriin sitten. Sytty palaa. Jatkaako jumalauta? Ei oo todellista. No, se tappoi mut. Mikä? Mikä helvetin ZTZ? Kiinalainen. Joo, se oli sieltä. Tuli sieltä putkesta justiin. Toi AMG tappoi mut. Toi oli aika hyvä, sä ammut sitä moottoriin tossa mäessä, niin se jatkaa matkaa. Sinne päälle ja kääntyy ja... Joo, tappaa sut siihen. Mm. Yes sir. Kato, kyllä tää tällä ei hävitää. Saksalaisvaunu ois halvaantunut heti siihen. Ei sillä ois kääntynyt. Mikä? Edes torniena. Pelkkä kanneri. Tappakaa nyt vittu se vitun kyrkkä. Siellä päällä. Oho. Päällä. Näkyy tänne asti. Siellä A:n päällä siellä. Mm. Ammu lutku. Joo. Non pen. Sillä tavalla. Ammuin lutkuun. No niin, ja toinen tulee sieltä nyt suoraan keula. Kello 12, kello 12. Käännä vasemmalle se torni, kello 12. Mulla on torni puoli paskana. Siinä, kato, siinä menee, siinä. Kato, mulla on toi torni paskana. Mut on korjattu. Mäkeen kiipee siitä suoraan yppylän yli oikealta. Niin, kiipee tuolla. No damage. Voi ampu mua. Magnumilla no damage.
Tämähän menee hienosti. No damage sinne mäen päälle. Pohjaa levyyn ammuja, no damage. Ai, ai, ai. Ja tykkitorni paskaks. Tuu tänne. Siinä. Hyvä. Ja tää pelihän ei oo etukäteen vedetty. Joo, ei. Ai, ai, ai. Ai, en mä varmaan korjaakaan sua, kun mä korjaan itteeni. Syystä, että... Helikopteri. Mikä? Joku repi sun suolet. Joo, syystä, että helikopteri. Joka myös on non-fatal. Niin oli, siis en mä oo siihen... Mä oon ampunut sitä vaikka kuinka monta kertaa ja ei mitään tapa. Tää tykki paskana. Jumalauta. Pistä tää korjaukseen. Suoraan edessä on. Pistä korjaukseen. Takanakin olis. Oi, oi. Se ampuu mulle 20 sekuntia lisää korjausaika. Oi, oi, kyllä tää on hilirios. Tää on ratki, riemukasta. Ei, me pelataan noista saksalaisia. Tykillä, tykillä. Ja se oli siinä. Sanonut, että oli non-pen. No, hittiä tuli, mutta ei mitään muuta. Best squadi tuli. Sait sä se. No, tapettiinkin. Oh my lord. 8 mä sain tapettua. 8? Joo. Kauhea määrä mitaleja. Mutta searchin tulokset oli taas kerran musertavat. Mm. 3700. No, mutta katso laspoja täältä. Mä kerron faktaa fiktionaalisesti. 468. Traxia. Joo. 10700. Mitä löytyy? Ja yötaistelu, voi vittu. Ei kai. Nyt lähti persti saunalle. Ai jumala. Yrittää etsiä meille joku semmonen paikka, mihin voi mennä piiloon. Tossa on tossa A-vieressä on hyvä paikka. C2 toi keskikohdan oikealla puolella siinä B-vieressä. Meidän kannattaa melkein ottaa tuonne defending position. Joo, tehdään näin vaan. Toi meidän loppujoukkue käy tuo imuroitavana, niin eiköhän se sitten siitä. Ei tällä mennä tällä vihreälläkään erottaa näitä panssariesteitä ja tämmösiä. Tästä jostain paikat, niin että nähdään tuohon B:lle. Vähän täytyis varmaan eteenpäin päästä. Tässä on just hyvä. Selvä. Tää nurkka, kato missä mä oon. Mä en tiedä pääsisikö tolle toisellekin puolelle. Tosta pääsis varmaan. Siihen kato, siihen mun taakse siellä. Pääseekö siellä talon toiselle puolelle sitten? Mä tiedän, toi yrittää mennä toi leopardi sinne. Pääsi se. On taas mennä. Joo.
niin mä en sitten muistanut vaunua valita, niin sehän löi tän 4-8 tänne täyspimeeseen nyt sitten. Onks täällä jo joku? Is that right? Yes, it is. Sanoiko se kaikille enää samaan aikaan tuo? Se sanoi mulle, että vielä luusin. Joo, sano. Mun nyt mä oon täällä M4-kasilla. Ei olla ei oo sitten mitään näköä. Iljo, sä tappaa 7-2. Joo, mä tapaan sitä ennen Amramsia. Mä olen tällaisessa hyvässä välikössä. Mikä vitoväli se on, kun se on? Mä näen tästä kahden eri talojen kulmasta läpi tommoseen välikköön, missä ne... No saa laitaa, se menee sitten niin. Nyt on laittu mun epäsuoraan. Nyt ne tulee joka puolelta. Ei näe mitään. Ei niin, mä en siellä jossain oo. Nyt joku ampu. Nyt ei hajakaan mistä. Tänne tulee nyt niin paljon tykistöä, ettei täällä näe. Nyt ei enää tunnu kauhean turvalliselta. Tää on just hyvä. Persti pitää hyvin siellä, yritä jaksaa, ei, kestää. Ei pidä. Nyt Artsi tuosta meidän yläpuolta tieltä, kuoli se oma sininen, sieltä tulee kohta tietä pitkin. Niin kuin tulee nyt heti. No mä odotan sitä tässä. Nääksä siihen tielle? Jos se tulee tää lähintään, niin sanoin. Sitten mä näen. No, mä joudun odottaa sitä. Liikaa näitä täällä on, näitä on monta täällä. Onko se sun ruumillas? On, ne on siinä peellä. Peellä. Missähän siinä ne sitten on? Peellä. Nähtävästi tulossa. Joo. No sieltä tulee lisää. Tuleeko tietä pitkin? Ei, tulee peellä. Mä en näe sitä vielä. Mä näin yhden sen, miltä sitä suhahti ohitte. Ja nyt tapettiin. Se tuli sieltä tieltä. Joo.
tulee kovaa Chrysleri XM1. Sähän se nyt inisee. Se on siinä sun edessä. Aa, se tappo mutki. Mä en nähnyt sitä yhtään, mistä se tuli. Chrysleri. Millähän tänne sitten menis, kun missään ei oo pimeä näkö? Mulla on toi... peikeli. Mutta Radcamfissa ei oo tutkittuna ja M48 ei oo tutkittuna, eli mennään sitten G91. No, hidastanut tän tornin. KPZ:tä. Aha. Oh. Saatiinko me yhtään vähennettyä niiltä? Saatiin. Mitä niin on? Vittu, mä en ainakaan näe. Sain mäkästä peiltä mitään erot. Pili, mitä ampuu? En mä ammu vielä mitään. No, se tuli näkyviin sieltä. Nyt näkyy. Joo, mä tapoin. Nääksä? Se kuoli. Aha. Menkää peille. Mä näen sen peen täältä, ei täällä ei oo ketään. Mun peen lähellä tulee markkeria jollekin. Niin tulee, mutta se on tuo toisella puolella noita vaunuja tuokaan, niin kuin näette. Siellä se XM, se on siellä oikealla yläkadulla. Aha, se on siellä sitten. Joo. Se ampuu mut heti tuohon aukkoon. Se on siellä oikealla siis. Joo. Mä vaan edelleenkään näe siellä ketään. Ja ne mukaan ottaa sitä. No, tossa on se XM. Ei se voi ottaa sitä vittu, kuinka iso toi piste mukaan on. Ei se XM otakaan sitä, vaan se ottaa joku muu. Se XM kyllä vartioi sitä. Täällä oli sitten T72 spoonia raiskaamassa. Onko siinä P-llä nyt joku? Oh. On siellä joku sitten, mutta mä en vaan näe sitä, vaikka mä näen koko P:n. Tai eihän se tarvi olla siellä, jos se XM on käynyt vaan koskemassa siihen. Niin. Niin. Tuo. Hittiä tulee. Nyt pitäisi näkyä teillekin. Joo, mä pistin sinne tykistöön. Se on kaksi vaunua. Toinen tapettu. No, siellä saatana kadun ylhäällä. Niin on. Sille pitäis mennä, mutta... Bradley kuoli. Varo oikealla. Toista mä yritän tätä hakea sitä XM:ää. Miten se voi olla siellä oikein reunas? Nyt mä löysin sen. Se on tossa. Missä vitusta? Mä merkkasin sen. P ja A välissä on kans yksi tulossa. Mitä vittua? Joo, mä ammuin tykkiin ja ei mennyt tykki. Niin ja hitti ja trakki meni vaan sillä, kun mä ammuin sitä. Joo, ja se ajelee siellä. Ei se mitään oo topannut. Se ajelee ihan normaaliksi. Ei se ei yhtään mitään tapahtunut. Ihan normaalisti ajelee. Noin, mä sain sen XM1.
Siellä on toinenkin sitten, se ei ole yksi. Aha, siinä samalla kohtaa. Siellä on jossain toinen siinä. Ah niin, joo joo, okei. Mä pistin tykistön siihen P-llä. Mut siellä P ei oo ketään, se P lähti purkaantuu. Okei, no anna sen purkaantuu. Kun siellä on tykistö. Joo. Mä tuun suoraan tänne, mä tuun tuolla Magnumilla. Kopy. On siellä. No, nyt tuli joo, nyt tuli merkki. On vitun iso piste. Totta kai, se on helppo vallata. Totta kai. Mene niitten puolelle. Niin on. Ai tää kaatu nyt tää. Nytkö se vasta se mun tykistä tulee? Ei voi olla nyt vasta. Mikä toi oli? En mä ois nähnyt sitä. Niin se oli. Mistä se tuli? Oli se mikä oli siellä keskellä. Pets kuori ja mä sain 500 000. Kiitos. Noni. Hienoa. Nee. Tää on semmoista huijausta. Sehän oli Abramsikin kuoli, kun ammuit sitä moottoria takapäin ennen hyvin. Mut nyt sitä niin kun se vaan syttyy ja jatkaa ajoa, niin sieltä täytyy ampua niskaan. Se torni ja vaunun väliin takapäin kun ampuu, niin siihen se kuolee. Tartilla. Tää on ihmeellinen maailma. Oo. Ei tää tylsäks siinä mielessä käy, kun koko ajan nää vaunut kestää eri asioita. Siellä on menossa nyt kans niiltä yksi P:tä kohti. Näkyy toi vilkku, toi... Joku se spottas sieltä. Meillä on siellä tuulimylly. No voi Venäjä, en mä pääse sinne koskaan. Sieltä vaan. Mä tonne on edes matkaa. Kritikaali, et se ei nyt tuu enää, et se nyt saa silloin ketjut sekä. Hyvä. Näin. Mut mä hänen kylkeen ampumalla saanu siitä muuta dartilla siis... kuin ketjut. Huom. Mä en jaksa tätä kartta. Tää on epäonnen kartta. Siis ei tästä tuu niinku hevon vittua, mä en... Mä en pääse ikinä sinne. Niin, piiloo. Niin. Mä muistan erään jutun, kun pari kaverusta meni siinä iloisesti ja niillä oli tosi hyvät jutut. Oli niinku lallalallale ja hyvä fensui ja oli niinku love love osastoa ja oli kyllä niin hyvät jutut. Ja lallalle sitten kuului nais, kun toisen pottaleesi metsi. Ei siinä mitään, muistat mutta... semmosen. Joo, mut siinä oli vain 12 tyyppiä ympärillä, niin tää takimaisen pottaleensa. Joo, siis se tässä alkaa olla vähän hämmästyttävää. Joo. No. Et kyllä huumorikin kivaa on, mutta kyllä se jossain vaiheessa rupee jo vituttaa. Siis ei tässä... Ne on ottanut A! Siis jos tässä olisi koko tässä helkkarihommassa joku järki, mutta niillä on nytkin siellä 4 vaunua sen saman mulkkuvuoren päällä ammuskelemassa. Tikaari, niin... joo! Lataaks sä joskus? Kritikaali, joo. Lataaks sä joskus? Ai, hitti! Joo. Se oli hitti. Joo. Ja näkymäköön objekti ampui sen vierestä. Joo. Kyllä mä katso siinä Moskovaan mä menen. Mistä se objekti sut ampui? Sieltä alta? Alta, joo, noitten sinisten keskeltä. Joo, se on, ei hengitä enää se objekti. Joo, no siellä on se superikin sitten, että joka otteli ainoastaan hittejä. Okay. Mä näen sen superin, joo. Peruuttelee pois sieltä. Jumalauta, mä sanon.
on toi superi ihme vehi. Nyt mä artsinhan muista 2 kertaa torniin se yksi taistelu, mikä tuli mennä sähti. Mä muin 2 kertaa sitä torniin nyt samalla lailla sitä superia. Joo, sille ei tapahtunut mitään. Hittejä, mä sain sille. Joo. Mut kyllä se silloin räjähti. Silloin se räjähti siitä tornista laajaa, se oli uusi vaunu tulossa tuolta spawnilta. Well of course. Eikä tällä laillahan tää on tää juttu. Tällä idisee. Me verittiin kato Archin kanssa, niin silloin olisi ollut 5. taistelu tuolla M4-kasilla, niin olisi tullut fucking S. Se oli yhdestä kiinni. Ei tullut. Ei tullut. Missä inise? Jossain täällä. Joo, sä jossain palat. Täällä. Sä palat. Mistä täällä inise. Vää mun oikealta puolelta. Sieltä se tulee mäkeä alas kohti tota B:tä. Mä sain sen. Mua ammuttiin ohjuksella jostain. Kun se helikopteri, kun kuuluu helikopterin ääntäkin. Ei, se oli joku M488 vitu Persian Lake. Amerikan nimiä. Mikä se on se? Amerikan nimiä? Jenkkikyrpä. Puhun kuttuu selän takana. Aa, suhan on tommonen. Ai sä huomasit se? Joo, mutta se ampui mut liikuntakyvyttömäks. Oi vittu, ei yltättykistä. F-86A-vitonen Saber pommitti mut. Oh. Saber, don't do any labor. Mitä kun tulee helikopterinkin? Käännyin mun Leopardilla, niin se sammuu. Helikopteri. Oi suuttu mulle. Niin kai kun sä perkele ammustelet sit. Niin. No. Siinä sulle. Hyvä. Sabre ei enää mitään. Nice! Oli MiG 17. Joo, miksi 17 on? Missä se saa, prenssi? No mä en tiedä. Meni hakea lisää pommeja. Se on toi MiG 17 AS, niin se on aivan sika. Ai niin on, aivan sika, se on lyhenne siinä. Joo. Nyt se tulee tuolta perstin päältä. Toi on pommari. Joo. Tässä peikeli räjähti tohon. Täytyy nyt vähän odottaa, että tää tulee lähemmäs. Putoo muuta. Siinä on persti tähtäimissä. Vai osuko? Osu? Ei osu. No nyt osu. Missä se helikopteri oli? Se oli oma, minkä se tiputti se... MiG 17, sitä mä sanoin. Roger. Vitun taloja siinä on aina edessä. Perkele. Me lentokentän ilmatorjunta pudotti sen Saabre. Niin pudottikin, joo. Se oli saatana siellä... Se oli sikailema. Niin oli. Kai se veti siellä ground targetteja.
We having fun yet? I ask you a question. Ei pysty enää vastaan, kun sä revit siltä pään irti. Joo. No. Mä tilasin touhussa lehden tostakin pienestä taposta. Oletko touhussa, tippalehti? Joo, joo. Tää rupeaa olemaan niin harvinaista perkeleet. Lentäviä riittää. Niin riittää, että lentokoneita on ainakin enemmän kuin tarkkoja. Sitten loppupanokset. Oi, että joku ampuu mua. Just. Mun pitäis mennä C:lle hakeen panoksia, mutta siellä on vihollinen. Ei tää tykistä. Taidat tykistöllä lähteä pois sieltä. Ei, mutta tietäis ees missä se on. Mä tiedän missä se on, mä näkisin ampuakin sitä, mutta kun ei yhden ainota ampu. Mä tilaan aivotsalehden ja lähden täältä tulee. Yes, sir. En tuu selviä, mutta katsotaan miten tässä käy. Mä tuun helikopterilla sitten. Se on Perstistä kattoen niin kuin äärimmäisen kaukana siellä ympyrässä suusta. Eli se on siellä mettän raja. Nyt se lähestyy mua. No se näköjään nääkin. No siellä A:n niiden puolella siellä on kaksi ja XM1 sekä T64. Hän kanssa mä vielä ratkaan Fageni. Mä tuun kans sinne C:llä. Mitä siellä C:llä on? Siellä on paikka ja ketä? Vittu mähän lennän väärään suuntaan. Mä en jättäkö pelkää. Tätä joo, ne kopterit lähtee pitkä aina niinku perämenosuuntaan. No nyt mä en ainakaan lähde tätä lentokentää, mutta mä lähdin tuonne lentokentän suuntaan vahingossa. Onko sä huomannut sen, että sitä kopterikenttääkin voi säätää? Olen. Joo, siis siellä on aina niinku lähempi ja kauempi. Voi helvetti, mulla loppu tähän. Se oli se sama T-55, se tuli vastaan sieltä, se kattelee nyt tuonne meidän spooniin. Kylläkin ampuu sitä mistä tykkiin, saatana kyrpä! Mitä kritikaaleja vittu tässä ammutaan, saatana? No kuole nyt jumalauta vitun idiotti ilmatorjunta persen reikä. Huh, mikä vitun. Ruutti auta sen oven siksi kuuluu. Aika kiissä. Ohoi jaa, ihan oikeesti. 4 darttia ilmatorjuntaa, hei. 4 darttia. Näköjään meidät kaikki. Voi perses. Ei tästä tule. Mä oon liian kaukana vielä. Mä vaan 2 kilometriä ammus. Ampumäätäisyys. Onkohan se vielä hengissä se, joka siellä C:llä oli? Aha, tästä ei, tälle ei ole sitten yönäköä. Yönäköä. Termaali. Joo. Kaikki käyttää päivälläkin termaalia, jos semmonen on. Mm.
mutta ei tässä radissa. Ei siinä radissa. Mä en siis tiedä sit. Siinä on vihreä, jossa... Siinä voi olla se T55, en mä tiedä. On se. Kato, ei tonne voi nähdä. Ei sinne poikka. Mulle kävi ihan samalla lailla. Mä ajoin radilla. Se on varmaan savua tossa vieressä. Ei tää ammu. Ei tää ammu. Mä ammu konekivä, missä se on se vihollinen? Ja se siinä vilkkuun. Ah, tossa. On vielä 4 kilsaa matkaa, että pystyn ampumaan sitä. Ei tää niinku vaan yksinkertaisesti hyödytä mitään tää homma. Et se on niinku aina niinku, et Saksa häviää nää sodat sen takia, että kalusto antaa pikkusen liikaa tasotusta. Eikä sen takia, että niillä olisi huonot pelaajat. Näin. Ei sitä näe ollenkaan siinä. Mikä se nyt hävisi? Pisti savut heti, kun niin on ammuit. Kyllä se lähelle osu. Kyllä tää on tämmöstä ouhua. Ai Spectador Moressa se ei näytä edes missä on pisteet. Näyttää. Tää vaan lentelee mihin helvetti sattuu. No. Nyt tapassa siihen. Osua piti. Hitti. Hitti. Mm. Hitti. Niinpä. Kyllä tää peli kehtaa. Kyllä tää kehtaa. Mutta mun on pakko sanoa kyllä, että kyllä tohtori käyttää ihan kätevästi tuota kopteria. Joo. Ja heti pääsit sanomista. Tää tässä toi oli niinku ihan järkevän näköistä kyytiä. Oo, se on hienon näköistä kun ammattilainen lentää. Voi vittu. Oikeesti se on hienon. I will kill you all. Kolmas. Vähintään. Eli se on niinku... Mistä te halusitte mennä? No tonne mitä vanhalle mennä? Aalle. Tää on ihan väärinpäin nää vehkeet. Täällä on kyllä kuultava, että täällä näkee. Joo, kyllä tällä vihreällä näytöllä ainakin jotain. Näkee ilman vihreätäkin näyttää. Joo. Kai se nyt näköjään pystyy noin laaja. Ei käänny, kun sä työnnet. Ai. No. Joo, tää on siis... Tää on leopardi nyt tämä vaan. Nopea leopardi. Se Magnumi. Tää on Magnumi, joo. Supernopea Magnumi. Mikä siellä räjähti jo? Yökiikarit ei toimi. Edessä on joku vili. Ei, sieltä tulee ei, niinku sieltä joka tulee... puolelta läpi. Siellä on joku helikopteri. Siellä on pitun... Tommonen, missä helikopteri. Se on? Helikopteri, se on tossa ylhäällä. Äärä. Osun siihen. Pystyy ampuu siihen. Mä kuolin jo. No. Ei jumalaut. Gepardi.
On kauhea toi venäläisten ämmi. Mikä toi noista on? No, tule nyt alas sieltä vaan. Kiitos. Ei mulla nouse vittu piippuis. Oh, se on pudotettu. Hyvä. Herran jumala mä saan. What the actual hell? Tuolla on tulossa tänne myös spawnille joku vaan näkisi jotain, niin... Älä käänny räjähdelkö siihen. Se välikkö on täällä toi surman loukus, noi viholliset. Niin no. Joo, ne on nyt siellä. Vittu, kun toi oli, tuli päin toi siitä. Saatiin yksi kiertäjä ainakin pois. Se olisi tappanut Vilin ihan just. Hyvä. Ei kuole taas. Pitää hirveän tauon ennen kuin ottaa tota noin ton vitun lämpökameran. Oho. Kun vaihtaa tähtäimelle, niin kestää pitkän aikaa ennen kuin vaihtaa. Oho. Me päätettiin nyt sillä lailla vaikeuttaa tota. Elikkä on pitkän aikaa normaali näyttö ja sit vasta tulee lämpökamera. Mun lähellä on jossain vihollinen. Kuulen äänen, mutta en näe sitä. Sun lähellä? Niin siis, jossain tässä. Joo. Ja niitä on kuollut kuin kolme. Kolme on tehnyt enemmän kuollut, kun mäkin olen tappanut jo kolme. No kolme on kuollut. Näyttää kartta. Jaa niin, niin kokonaan pois. Niin, että pois pelistä. Ei. Joo. Ja tulee taas kopteri. Se on oma. Yksi vielä jäässä. Koitan nyt saada se yksi sieltä. Onnistuuko? No sä näet sitten kun ne ampuu mua, niin... Sen verran varaa laita. Nyt sinne, varasin sinne sun eteen spawnas justiinsa yksi. Tiedä kun näkis se. Target on damage ja se tappoi mut. Siis oli toi 7-2. Joo. Tulee nyt sua kohti. Niin näyttäis tuleva. Se ketään, kellä on oikeita aseita. Ai se tulee lisää. Niin se niinku mukamas näki heti tappaa mut. Joo. No selvä. Chitti. Kato, kun eihän se tapahtunut mitään, kun mä muistan, niin... Mä olin paikallani vaan tossa. Ja se ties heti, missä mä oon. Se vaan tuli kulman takaa ja ampu. Joo, ja kato, sehän mä muistan... Siis kiertääkö ne nyt tänne vai? Siis se tulee... jossain tossa.
Ei, se on jo edempänä. Se on tuo pohjalla jo niin, se on jo pohjalla. No siinä se nyt jostain tulee. Miks en mä näe sitä? En mä tiedä, en mäkään näe. Hyvä. Viskalaukaus. Hyvä. Helikopteri tappoi, mutta se ei ollut sitten vihollinsan enää toi helikopteri. Vai oma? Oli vihollisen. Oli. Niin, ei ollut oma enää, niin. Kas. Missähän se nyt sitten haluaa asusta? Oi helvetti. Auti kun näitä erotaa. Se kopteri kyllä erottaa. No vittu osuu! Kyllä sitä kaikki ampuu sitä kopteria nyt. Oh. PMP-3 tappoi mut. Se kuoli. Kuoliko se heli? Kyllä se taisi kuolla. Ei. Tettuuta helis, vittu. Kuoliks PMP? Älä räksytä siinä. PMP kuoli. Hyvä. Vittu, mä ammusta 20 millisellä sitä kopteria. Ja nada. Mä sain hiiti. Ja osuin. Niitä on 6 vielä jäljellä. Hittejä tuli ja sitten tota noin ammuin kaikki. Se ampui mua 3 ohjuksella ja mä ammuin ne kaikki ohjukset paskaksi. T-72 tappoi mut jostain. Takaa varmaan vai mistä? Selviää kohta. Joo, takaa. Aivan suoraan takaa. Aha, mistähän mä löytäisin se? Katso kohti kuuta. Kuu on vihollisten puolella. Aa, no sit se vaan näytti sitä jotenkin. Ei se toiminut. Siis se näytti mulle siinä hidastuksessa, että se oli niinku se kuu oli sen kylän takana. Mut eihän se nyt oo näin todellisuudessa niin. Vittu. Kyllä sä kattot ihan oikeeseen suuntaan. Pillu, sieltä se oli tulossa. Vittu. Sanonko vielä saatan? Älä sano enempää. No pistetään se vitun yönäköpään. Mikä vittu me ollaan menossa aivokääpiö, mun aivopeli? Objekti 906 tappoi mutkin. Tulee nyt, se on siinä murhamontus. Tulee mäkeä ylös. Kaiken maailman montuissa nää nyt on. Se kuoli se 906. Kun nyt on pakko joo tietää, missä se on. Se on se sama, mikä ampui mua. Aha, mä en tiedä, missä se on. Onpas kettumaisessa paikassa. Joo, mäkin tiedän, missä se on, mutta enpä vaan nähnyt, kun vaihdoin tohon
Ei herra jumala. Se on tossa noin. Niin, se on siinä. Mä vaihdoin vittu termaaliin, niin meillä oli näyttö pimeänä sen viikon, että se oli siinä sitten. No missä se on se kone? Ei täällä näe koko konetta. A2T1 tappo mut. Mä tyrkytettäs vielä gepardia. Helikopteri tuos mut jostain. Se sama helikopteri taas siellä, jota ei saa tuolas millään vitu keikkoa. Mä sain sen lentokoneen. Hyvä. Missäköhän se helikopteri? En tiedä, se tappoi mut. No ei, tohon nyt on kauheeta järkeä sitten syöttää. Se kuoli se helikopteri. Täytyy saada se T-72 helvettiin. Nyt se on siellä P-llä. Tapoin. Se ei oo siellä peellä, se kävi vaan tyhjentämässä se. Ja, mutta tapoiks sä sen? Tapoin. Hyvä. Missä se vitun P nyt on? No mua ammutaan takaa. Mikä ampuu? PMP Makkonen, ketä sun puolelta? Pirulautas, en kerenny siihen. Niin se tappoi mutkin sieltä. Kyllä tää hienosti mänöi. Se tulee sieltä vanhalta aalta sieltä. Joo niin, mä näin, tulee. Se tuli tohon alas jo. Se on siinä välikössä nyt, murhan välikössä. Mene siihen peelle. Mä en saa tapata itse, jos mä menen siihen. Älä viekkö se. Ei siellä ketään siellä peellä. Me vaan menetetään pojoja. Joo, mutta ei nyt vielä pysty, kun täytyy ensin toi saada toi... Siinä on kaksi. PMP pois. Noin. Missä se toinen on? En tiedä, tulee merkki vielä. Se on sen saman merkki. On hei, kun nyt tuli kaksi merkkiä vierekkäin. Mä en kyllä ei sijaa toista. Ei oo. Sieltä on... Voi helvetti. En kerrinyt talon piiloon. Sieltä tulee, sieltä kirkolta päin tulee nyt siihen alle väkeä. Mites se nyt tollain näyttää? Se näyttäis mulle niinku, että... Beigeli to the battle. Mut ei mulla täällä mitään, millä pääsisin battleen. Joo. Mulla ainakin loppu. Tää onkin sun sai tää homma. Voi saakura. Kyllä mä sanoisin, että on kohtuuttoman raakasti epäonne. Vai onko sitten kaitsinaan vastatuuleen? Ei tässä kyllä nyt onnistunut taas oikein mikä. Ei, kun ne ammukset on ihan taas taikinaa ja mitään ettei millekään. Ja... Ilmatorjunnan tuhoamiseen vittu tarvitaan 4 darttia. Ja vaikka tiedät, että ammut oikeisiin kohtiin. Kyllä tää on tämmöstä. Mutta ainahan voi sanoa, että Saksalla on huonot pelaajat, niin kuin jokut YouTuberit sanoo. Sanoo. Voisiko se olla, että Kaitsina on vähän Saksaa vastaan? No. Miten tässäkin
paskapelissä voi olla jollain maalla huonot pelaajat. Niin. Kaikki pelaa kaikki. No siihen nämä periaatteessa pyrkii. Että varmasti niinku tää nyt niinku sillä lailla kannustaa, että amerikkalaiset tykkää pelata omiansa ja ryssät omiansa ja näin, mutta siis kyllä melkein saada sitä kaikki. Super Dead Gaming sanoi justiin sitä. Niin, mutta siis kaikki, jotka tätä on enemmän pelannut ja voitais lukea, että on parempia pelaajia, niin pakkohan niitten on joka maata pelata. Niin ei se silloin siihen Saksaan raittu, että kyllä me ostaan sössiä tää homma ruottillakin. Täällä on vihollishelikopteri, mä en taida sillä pärjät. Totta kai pärjäät. Me ollaan aina nähty, haluttu nähdä helikopterien ilmataistelu. Se ampui jo mahyksella ohittu. Niin, kattelin justiinsa, että... Ihan, siis sä oot vaan niinku sanalla sanoo jo, vittu, kuru. Vittu mikä väistö, toi oli siis buddhallinen kuru. Näiks sä, Artsi? Näin, ihan oikein oppinen notsia vuoren taakse. Joo. Kyllä, siellä oli Iivana ihmeissäänsä, että tää nyt oli. Taas ja toinen. Niin on. Aamu jo. Tähän on niinku kovemmankin luokan helikopteri buddha. Vittu, eikö se nyt kuole? Eikö se nyt kuole sitten? Ei. Ei millä. Adatsi. Siis sulla oli tommonen niinku 60-luvun James Bond-kopteri ja sitten siellä on joku 2019 vuoden Eidatsi ampuu sut alas. Taputtelee itseensä olkapäähän, kuinka hirveen hyvä ja pätevä se on. Jaa, veli. No joo. Sähän oot varsinainen vispilä, Tarsan. Se oli kyllä äsken hienosti, tai tuntui kivalta lentää tossa. Tää on meidän ainut kaveri enää, tää Gepardin kaveri. Oota semmonen sitten. Ei, mutta siis tää meillä elossa. Meidän kuessa. Niillä on kolme elossa näillä. Jumalauta. Siellä on Viljo number one. 7-7. Mitä 7-7? 7 kuolemaa, 7 kills. Katsotaan, joo niin. Ja helikopteri buddha. Ne. Merkki. Joo, tosta saa kyllä. Kyllä tosta saa helikopteri buddha. Voiko se laittaa tanginkin kylkeen? Joo, mut se on niinku suomalaisittain siis... vispillä Tarsan. Mut siis tää on niin vahinko, että tänne ei saa itse tehdä digeilejä, koska mä oisin saman tien aloittanut piirtään, kun pelit loppuu ja sulla olisi ollut huomenna helikopterin buddha. Joo, mä tietäisin siihen jo kuvankin, mikä siinä on se hyvä kuva. Tietäisikö? Joo. Se on semmonen vähän niinku Warhawk-tyyppinen, mutta se ei oo se Warhawk. Se on hieno. Se on War Gorilla. Ja sit siihen toi... Jaa, mä kun suunnittelin, että kun Billistä on kysymys, siinä on sellainen buddha, mikä pyörittelee sitä kopteriansa. No sekin voisi semmonen oikea buddha. Mä ymmärräsin sitä, mitä pitää. Niin, ja siis sä tiedät ihan varsin hyvin, missä se sen kopteri sijaitsee. Nimatsiin, niin lyödään. Sellainen buddhamilla on 7 kättä ja sit sillä on 3 helikopterilapoa ja kaikki pyörii siinä jalkovälissä. Todella kaunista. Tästä syystä niitä dekaaleja ei. Ja sä väität, etteikö toi olisi ihan järjetön myyntimenestys, se olisi joka vaunun kyljessä sen jälkeen. Niin olisi. Buddha helikopter. Se olisi ihan täydellinen myyntimenestys. Tulikin 5 tonnia. Siis miksei tästä voi olla semmoista versioa, että sun pitää todistaa ikäsi ja tietyt digeilit näytetään vaan 18 täyttäneille. Ja sit niitä saisi tehdä itse.